Tervetuloa seuraamaan Viini TV:n virallista puolikkaiden pullojen jaksoa. Meillä on aika kova jano, niin kuin te tiedätte, mutta toisaalta uteliaisuus ajaa janonkin ohi. Sen takia meillä on aika usein auki pulloja, joita me ei saada juotua loppuun. Sen takia on keksitty Viini TV, me voidaan juoda ne teidän kanssa kamera edessä. Oh yes! Ensimmäinen nopea. St. Mary's Champagne, eli tää alkouutuus. Ei maksa paljon midis. Sulle mitään hajoa, mitä se maksaa. Kippis. Maistuu halvalta. Se on halpa. Tää jees. Siirrytään eteenpäin. No. Ai ai ai. Noniin, jes. Pistetään oikeat lasit pöytään, kun kuitenkin ollaan ammattilaisia. Ilkka on varannut pari aika spesiaalia viiniä meidän juotavaksi, josta ensimmäinen tulee Italiasta. Jes, mennään Sisiliaan, eli mafian kotikonnuille ja Etnan vuoristolle. Mennään tämmönen natural viini. Joo, natural viiniksi tunnistaa ainakin siitä, että se on ihan sameen värinen. Mä en tiedä, kuinka hyvin kameramies saa sen napattua. Mutta siis todella ei näy läpi, kun laittaa sormen tuohon taakse. Sä laitat eteen. Mä laitoin sen taakse itsestäni katsoen. Ja se on ehkä jonkinlainen tunnusmerkki näille natural wineille. Sormi edessä. Sormi viini edessä. Okei, okay, jes. Mitäs tästä nyt sanoisi? En mä tiedä, mitä tästä sanoisi. Frank Cornelis on ehkä johtava tämmönen natural viinin tekijä Italiassa. Sillä on semmoinen oma seuraajakunta ja sitä pidetään siellä suuressa arvossa. Joskus aikaisemmin ollaan näitä maisteltu jossain. Entinen vuorikiipeilijä. Natural viini on semmoinen skene, mikä tällä hetkellä kuohuu ja kasvaa maailmalla. Monet maailman parhaista ravintoloista, esimerkiksi Noma Tanskassa, niin puolet viinilistassa on natural viinejä. Eli niin löytyy tämmöistä hypettäjäkuntaa, seuraakuntaa ja varmasti on kasvamassa. Ja jos luomu on mainstreamia, niin natural on sitten hardcore ja marginaalissa. Eli viini on tehty todella ilman minkäänlaista mekaanista tai kemiallista sotkeutumista viinintekoprosessiin. Niin, jotkut saattaa kysyä, että hetkinen, mä luulin, että luomu on oikeasti luoma. Niin tosiaan luomusertifikaatit yleensä rajoittuu sinne viinitarhalle, kun taas natural viini kattaa koko prosessin. Joo, sitten kellarissa voidaan laittaa kaiken näköistä pulveria ja muuta systeemiä. Evil wine! Tuokossa nousee aika selvästi punaiset marjat, jotain semmoista karpalotyylistä kypsää ehkä kirsikkoa. Ja sitten jotain semmoista, mikä mun päässä menee johonkin lyijykynän grafiitin tai hiilen tai jonkun semmoisen vähän nokisen suuntaan. Mun päässä tää on aika hauska, kun sitä maistaa, niin tää on aavistuksen pirskahteleva, ei kupliva viini, ei kuohuviini missään tapauksessa, mutta tässä löytyy pientä sen elosuutta, mikä saattaa viitata siihen, että se on vähäsen käynyt myös pullossa, että siinä on tullut tämmöistä normaali viini tapetaan pullotuksen yhteydessä tai ennen pullotusta laittamaan sinne sulfiitteja, jotta tätä ei pääsisi tapahtumaan. Mutta näissä viineissä idiksenä on nimenomaan se, että ei käpälöidä viiniä, niin joskus saattaa tulla vähän kuplia seka. Mä aistin vaaran tässä, että meillä on sylkykuppia. Unohdettiin sylkykuppia. Ja se kaadattaa ihan vitusti. Joo, eli me ei pitää juoda. Haluatko Ville juoda tän? Otan nyt. Mennään ykkösellä. Jos mausta pitää jotain sanoa, niin se on ennen kaikkea freesi. Ulkonaan hähmäisyys ei toistu paletilla, vaan ennen kaikkea kyseessä on freesiviini, jossa on pitkä maku ja rutkasti happoja, tannineista ei juurikaan voi puhua. Ja hitto, noin ällöttäviä nuo partikkelit tuolla. Mutta jos miettii, monet ajattelee, että hetkinen, Sisilia, eikö se ole etelä-Italiassa, eikö se ole aika kuuma? Kun tämä tulee sieltä tosiaan Etnavuoren rinteellä, eli vähän korkeammalta, niin jos se on viilempää, niin se säilyttää semmoisen tietyn freesiyden tämä viini. Tees nyt Ville kansalaisvelvollisuutesi. Go, go, go! Tämä on yksi tapa, millä puolikkaista pulloista päästään eroon. Juotetaan kameramiehelle. Seuraava viini on ehkä vielä psykompi viini. Sä oot tuonut sen Kroatiasta messissä. Joo, tosiaan kävin vähän aikaa sitten Kroatiassa ja toin tämmöisen amforaviinin, joka on tehty tämmöisissä saviruukuissa, joka oli ehkä tunnettua pari tuhatta vuotta sitten, mutta vieläkin on tuottaja, jotka sitä tekee. Eli saviruukut laitetaan maan alle, rypäleet sinne kuorineen kaikkineen ja antaa sen käydä sitten oma aikansa siellä ja sitten. Todellakin. Kroatiasta ei paljon puhuta, mutta se oli jo antiikin Rooman aikoina viininvalmistusalue, joten perinteet on pitkät. Mä haluaisin lausua teille juhlallisesti rypäleet, joista tämä on tehty. Jos ensimmäinen on helppo, Chardonnay. Jälkimmäinen ei niinkään. Se on Starih Plesivatki. Mutta koska mä puhun sujuvaa kroatiaa, voin sanoa, että tämä on 50% tuosta Starih Plesivatki. On paikallisen rypäleen laikin. Olipa sujuvaa. 70 erinäköistä ja kokoista paikallista laiketta. Eli siis hirveä sekasotku. Nokassa on kuivattuja hedelmiä.
tietty jotain viljaisuutta. Marenki. Paletilla mä saan jotain semmoista hiukan toffeemaista makua. Ja ihan kun vois kuvitella aistivansa pienen pienet tanninit lopussa, jotka tulee vähän semmoisen omenankotamaiseen maku. Niin siis tässä on selkeästi semmoinen grippi, mitä yleensä valkkareissa näe, jossa meet alkoon, poistat sen peruskympin pintaan olevan valkoviinin, niin se on hyvin vetinen, siis semmoinen hyvin helposti juotava, mutta tässä on tämmöinen suutuntuma selkeästi. Nämä on todella mielenkiintoisia viinejä. Jos sä oot mahdollisuuden testata, niin mä suosittelen lämpimästi. Panna peukut vielä lopuksi italialaiselle. Mä paan ylöspäin. Mä tykkään tuosta Fraser's stylista, en ehkä jos ihan joka päivä, mutta mä tykkään. Mä pistän kans peukut ylöspäin, italialainen oli hyvä. Ja mä pistän myös tälle peukun ylöspäin, se ajaa semmoista, tai kyseinen tuottaja ajaa sitten Kroatian viiniskeneen eteenpäin tosi mukavalla tavalla, isot peukut sille. Mä pistän peukun ylöspäin tälle viinistailille. Tälle viinille mä oon ehkä jossain niin kuin yläkantissa tällainen. En nyt ihan sivuttaa, mutta jossain siinä välimaastossa. Perus tämmönen. Kiva viini ehdottomasti, jos tulisi sokkona vastaan, niin ikinä arvaisi, että se olisi Kroatiasta. Joten hyvä Kroatia. Jes, eiköhän tää ollut tässä hyvin häröä taas vaihteeksi. Mielenkiintoisia viinejä. Kokeilkaa, maistakaa, rakastelkaa toistenne kanssa. Ja kameramies ei käy hommi. Juo kaikki, juo.